Kaikki valmiita lähtee. Nyt on. Paitti. Seuraava tuli. Mieltä seuraava. Okei, okay, selvä. Saa ottaa sitten, kun tulee. Ottakaa per single. Poppi. Ota sanoa. Ostakaa. Aethra nousee. Älä nostaa. Nyt voi ottaa. Ja buffi. Start sit mennä. Pääsekö niin toi ite ylös? Pääsen, mut me kuolen heti. Elikkä sä oot lammikas? Joo. Sitten perve vaikka ottaa ylös. Okei. Voiko nousta? Kyllä, no Jere, tuo statiks on mun. Ja sinisille kaikki. Tulkaa oikeesti seisoo sen sinisen päällä. Ei vie niitä mosoja niinkään perässä sen tällä kertaa. Ensimmäinen orvi liikkuu. Rotti. Moro.
kolme orbia vähän huonosti. Tarvis mana taidi. 20 sekkaa. Mana hymni tulee nyt. Tää tikkaa. No, kiitos. Deekos muistaa krippeillä. Pois sitten punaiselta ja varoitaan sitä karhua, kun se tulee tänne. Jos mistä rikkeen, niin sen karhun saa, niin se auttaa vittuusti. On Andre. Armoton interruptis käsi. Nyt se on sinne tantta. Löysis toinen. Sitten kun tulee. Ensimmäinen karhu kuolee. Varaka toten. Jos teillä on se kurssin jälkeen tappu tosi pitkään. Kyllä. Kyllä, silloin kun kurssi on, niin pitää lopettaa kaikki käy. Ja Boppi. Kolme minnaa muu, mä saan takas. Joo, sain. Kurs, prossa. Saako dispellin? Varoitetaan toteemi. Käy kuulta sen toteemi. Hieno paikka. Tauttaa toisen karhu. Tuo bossi vaan sinne eteenpäin saat. Jaha, mä kuolin. Tuli kliipes omaa aikaa kuin toi Direko oli. Niin, miksi tuli toteen? Ostan perpe. Ota pakkii vaan, tuota pakkii. Ja sit tää viimeinen shamaani ja sit bossin kylkeen. Säästäkää tuolle ressitankille. Kurset pois samaan tien. Musta kursen. GG kurse. Mitä tuli huutaa, kun mä lähtee? Arka tuota. Potein, varoitan sitä. Eteenpäin Arka pikkusen. Ja jalakki tuli lusti päälle. Ja kasaan kaikki siihen. Ihan läjään. Saurki, Charlie pois. Mid hampo, vaako kuolla? Ja otetaan spirit linkkiä vaan. Spawn pommi. Ja sitten boss Aro tullut cooldownin, että mikä pitäisi huutaa. Mulla on cooldownin päällä. Ei oo vielä kaikki. Kattokaa ne siinot nyt sitten tarkasti. Parkskini loppuu nyt. Mä voin antaa sulta pois nyt. Mä aloin tästä äkkiä. Joo. Mulla on bossi. Käyttekö painoa? No. Ei oo käyttänyt. Pistä vaan, mistä. Charge pois. Mitä kuskut charge? Kattokaa dinoja. Kumpi sillä tankkaa? Ako. Sanoisitteko pitää CD-tä heitä? Joo, mulla on mieleen. 220 perser. Hyvin menee. Direko oli, onks linkkiä? On. Laita. On me ressejä. Vai sä linkki tuli.
Onks meillä mitään kuulari tohon viimeiseen shottiin? Koska on boppi valmis? Mulla GS. Ossi on liivi. En kuulu yhtään mitä sanoit. No tippuu 30 sekunnin päästä toi. Onko boppi valmis? Ei tää Artulle boppi saman tien, jos sulla on se valmis vaan. Arttu vaan hakee pois. Minulla on askel taas tossa. Joo, tää on tän 3, 2, 1 nyt. Tarvi pois. Petetty. Ja varokaa, varokaa, varokaa. Ei leikon mihinkään, mitä helvettiä. Kattokaa niitä pian teidän pinkkiä dinoja kans sitten, että kuolemmeen. Hiilatkaa! Tuu. Mä heitän sulle tuon vigilan sen. Olisiko manaa jostain? 5, 4, vedän manahemmin. 2, 1. Tulee pois, niin tulta aika vittumaisesti. Ei se liikus. Arttu kuoli. Mulle tulee bossi seuraavaksi. Veli Renee valitti kaikki eriin. Onko meillä boppia valmiina? Ei. On kuollut. Oliks meillä verressi? Ei. Jos on life kukuni, oli meillä vissi yksi. Life kukuni. Meillä on ressi. Artulle ressi. Life kukuni jos on. Ei oo enää. Onko meillä seuraava direkaali mitään? Kaikaa. 20 sekkaa healing tidea. Ei se oo. Direko oli 25. Mulla on Direko seri. Demo One Rico, mä pysyin tän hengissä. Ei peres. Seuraavaan punktureen melkein kyllä tippuu. Saan healing taidin tohon. Pitäis olla redua. Kaikki omat CD:t mitä on. Entä kun Reven valitella. Kaikki omat CD:t, kaikki omat CD:t. Varokaa sitä. Jaa, perse. No, pitää kaikki teemme. Kite. Hyppää pako vittuun siin. Vittu! Usein nyt. Okei, vaan älkää vielä liian kauas, et jengi yllättyy nukee kuitenkin. Menee. Katuun helposti. Menee. Oi! Kaatu. Helposti. Come on, pistäkää sitä pataa nyt, helvetti. 30 sekuntia rekoli. Hyvä homma. Hyvä. Yes! Yes! Oh niin. Ei meni kuin mikä. Eikä pako voittanut Depsi. Joo, kato sain rollilla luuttia. GG.